Menee hyvin, niin kuin aina ennenkin. Tsemppiä. Ja taustavoima. No niin, lähtää. Jo pyöri. Kansalaiset. Suomalaisten luottamus parlamentarismiin ja poliittiseen päätöksentekoon on pohjalukemassa. Tämä ei sinänsä ole mikään yllätys. Voisimme toki pyrkiä ratkaisemaan ongelman hajottamalla eduskunnan ja järjestämällä uudet vaalit. Mutta mitä se tosiasiassa muuttaisi? Ei mitään. Kalainen, onko tää sun käsi? No ei todellakaan. Aika outo aloitus. Mäkinen, saatana, mistä tässä on oikein kysymys? Länsimäinen yhteiskuntamme perustuu tosiasiassa mahdollisimman tehokkaaseen vastuunsiirtoon. Tämä on kaikin puolin miellyttävä järjestely. Kansalaiset, te voitte äänestää ja poliittiset päätöksentekijät huolehtivat teidän asioistanne. Hyvää korvausta vastaan luonnollisesti. Eikä teidän tarvitse vaivata päätänne ajattelemalla sen enempää. Onko se kirjoittanut tuo itse? No jos on, niin se on kyllä tullut aivan hulluksi. Mäkinen, eikö me voida tehdä yhtään mitään? Tää on suora lähetys. Evankelis-luterilaisessa kirkossa meillä on samankaltainen järjestely. Vain sillä erotuksella, että Jeesus kantaa vastuun. Lopputulos sinänsä on sama. Teidän, kansalaiset, ei tarvitse ajatella itseään. Se on ulkoistettu. Me hoidamme sen teidän puolestaan. Kristus. Sama koskee myöskin Suomen puolustusvoimia. Teoriassa vastuussa olen minä armeijan ylipäällikkönä. Kaikki muut noudattavat vain käskyjä. Tämän järjestelmän yksinomainen tarkoitus on tehdä teistä helposti ohjailtavia hampaita. Mitä se on joku punainen nappi tai jotain? Ei tästä tule. Tämä nyt ei vain vetele. Olenkin armeijan ylipäällikkönä antanut ehdotuksen puolustusvoimien asteittaisesta lakkauttamisesta 5 vuoden kuluessa. Jumalauta, kaikkihan tietää, että meidän kirjoitetaan. Eikä laiva mitään painoskatko tai jotain. Mitä? Mitä kämmettiä? Valomies! Missä on valot? Sanoen, aika erikoinen on tämä uuden vuoden puhe. Kuka teistä sen kirjoitti? Kuka on näistä sanoista vastuussa? Ei meitä voi tästä syyttää, me emme tiedä tästä yhtään mitään. Minä en ole ainakaan kirjoittanut. Tähän pilaa meidän maineen. Nyt minä ymmärrän. Tämä on sabotaasia. Tällä halutaan heikentää taas presidentti-instituuttia kansalaisten silmissä. Näin on. Nyt täytyy heti ryhtyä vastatoimiin. Onko ehdotuksia? Ei, itse asiassa minä kirjoitin sen. Mitä? Jumalauta, Mäkinen, miksi? No, se nyt on sillä tavalla, minä nyt ajattelin, että minä olen jäämässä virkavapaalle ja kaikkea niin. Minä nyt vaan ajattelin, että sanonpahan nyt kerrankin suoraan, mitä mieltä minä näistä asioista oikeasti olen. Eihän minulle tule mieleenkään, että sitä aloittaisin julkisesti. No voi pirskatti! Miksi sinä sitten valitsit juuri tämän puheen? Herranen aika. Nyt sen jumalauta saatanan sakanin. Ja minä kirjoitin niin innostavan puheen. Niin, ja minä kirjoitin perhearvoista ja kansallisesta turvallisuudesta. Mutta miksi ette te tarkastaneet noita papereita? Tarkastaneet. Me olemme jo kirjoittaneet ne. Sinunhan se piti lukea läpi, että minkä sinä niistä valitset niin kuin aina ennenkin. Niin! Pirskat. Enhän minä olen enää vuosiin lukenut niitä etukäteen. Ai, kiitti vaan Ne hirveä. ovat aina niin samalla konseptilla kirjoitettuja. Ja viime yönä tulimme myöhään Penan kanssa Ibizalta. Finnairin koneet olivat jälleen kerran myöhässä. Enhän minä voinut tietää, että otin sen Pinon päällimmäisen tietysti, kun tultiin niin myöhään. No mikä takia? Vetti, mikä soppa. Oikein katastrofi. Eikö me voida edes syyttää ketään, kun te olette luoneet tämän tilanteen aivan itse. Anteeksi, ei ollut kyllä millään tapaa tarkoitus. Ei vaan. Niin, eihän se ollut tarkoitus.
Kiitti vaan Mäkinen perhanasti lopputilistä. No, mutta otetaanpa nyt kyllä aivan rauhallisesti tästä tämäkin homma. Rauhallisesti ja rauhallisesti. Sinun tässä vähiten rauhallinen kannattaa olla. Ja kuinka niin? Etkö sinä nyt ymmärrä? Media. Kuule, ne lynkkaasut. Joka ikinen lause analysoidaan, ruoditaan, paisutellaan, vyörytetään otsikoihin jo huomenna, jos ei jo tänään. Tää on kuule kansandemokratia. Täällä enemmistö päättää, kuka täällä saa sanoa ja mitä. Ja ne kuule lukee Ilta-Sanomia. Niin, ja se ei ollut mielentilatutkimuksiin. No, mutta psykiatrit päättää, että sä oot kuule jakaa virassa. Ei kai tässä nyt joku laki Kekkosen jälkeen täytyy olla, jos presidentti tulee hulluksi. Sitä syytetään avustajia. Meistä tulee hullu presidentti. Entisiä avustajia. Meitä ei palkkaa enää kukaan. Minä en ole mikään hullu sentään. Minä voisin ottaa vastuun tästä tapahtuneesta. Ai miten? Ja mitä se nyt auttaa? Ei se myy lehtiä. Mä olen kyllä nyt ihan kauhean pahoillani. Pahoillaan, kuuletteko? Se on pahoillaan. Ensin se on tuhonnut meidän uraan ja sitten pahoillaan. Se on kuule ihan yhtä uskottavaa kuin anteeksi pyytelevä itse mukaan pommittaja. Hakkarainen, sä oot Nero. Terrorismi. Mitä? No vedotaan kansainväliseen terrorismiin. No kuule, ei se tähän Sorasen asiaan auta. Hei, terrorismi on kuulkaa mahtavaa. Sen nimissä menee läpi ihan mitä tahansa. Mutta ei, minä en voi allekirjoittaa tuollaista. Sinä itse nimenomaan juuri muutamia viikkoja sitten televisiossa sanoit, että se on vain ajan kysymys, kun tämä tapahtuu Suomessa. Mutta minä en tarkoittanut mitään tällaista. Se on Minä sanoin, että milloin, ja nyt se on tapahtunut. No niin, Häädetäänkö minut tästä pois? Nyt Soranen nopeasti. sinä voit tästä nyt enää jatkaa. Hei, Hakkarainen! Hae nyt äkkiä joku vakavanaamainen äijä Suposta kertomaan meille tänne kansallisesta turvallisuudesta. No mistä minä sellaisen Kyllä nyt tuolla tähän? käytävillä aiemmin. Jopa. Hei, Mäkinen, laita kamera täällä. Suora lähetys presidentin linnasta. Tasavallan presidentin uuden vuoden puheenjohtajuutta keskeytetään äärettömän terrorismiuhan vuoksi. Pommi asetettiin vain muutamia minuutteja sitten, mutta suojelupoliisin äärettömän tehokkaan ja nopean toiminnan ansiosta tilanne on saatu hallintaan ja presidentti on turvallisesti poistunut rakennuksesta. Ei löytynyt ketään, ei ketään. Seppo Nevalainen suojelupoliisista kertoo meille nyt, kuinka vakavasta terrorismista oikein on kysymys. Vakavasta! Erittäin vakavasta! Aivan. Jäämme seuraamaan tilanteen kehittymistä ja palaamme näihin dramaattisiin hetkiin aivan tuokion kuluttua ylimääräisessä uutislähetyksessä. Kyllä tämä tästä nyt lähtee sujumaan. Nyt vaan täytyy Kaikki on hyvin Soranen, kaikki. Kyllä me tämä homma hoidetaan. Nyt vaan vielä jostain siihen ylimääräiseen uutislähetykseen oikein rakeinen ja epäselvä kuva takapäin Mäkisestä. Mäkisestä Ja sinun kuva siihen myös, että suuri kuva Sorasesta ja Mäkisestä. tämä mies uhkasi presidentin turvallisuutta. Jotain sellaista. Minä en voi hyväksyä tällaista. Hyvin menee. Apina, tämä on nyt menee aivan jähmeä. Älä nyt meille huuda Uudet Soranen, kaikki on hyvin. Että nimittelin minua Soraiseksi, minä olen Halme. Mutta jostain kielistä syystä se Soranen sopii sulle paremmin.